No niin, sitten lähdetään seuraamaan Kotkanharju Open 2016 Feat Meikäläinen, eli Seppo Paju on kommentoimassa täällä omaa kierrostani. Kilpailu pelattiin hienossa säässä, aamulla oli aika rapsakka, melkein jopa pakkanen, mutta lämpesi siististi kun aurinko nousi. Ja sitten lähdetään heti liikkeelle. Ykkösväylä on tämmönen loiva, reilut 120 metriä ylämäkeä, hysse. 400 GD2 vähän kuluneella heitin tommosen siisti flipin ja pääsin nätisti sinne birdie-paikoille ja pääsin putsaamaan birdin pois. Väylä 2 heitetään tämmösen harjanteen yli, mikä kulkee tässä koko näiden alkuväylien läpi. Heitin tommosen vähän ylivakaammalla D2, koitin saada semmoista flexaavaa heittoa, että se menisi sukeltaisi tonne nätisti ton loppupätkän tonne korille, mutta jäi vähän tohon alkupäähän. Ja jouduin sitten tyytymään 3 siitä. Tässä väylällä 3 tämä heittoalusta oli asennettu vähän vinoon, niin se vaikeutti tähän avajaiskisaan tonne korille pääsemisen, vaikkakin tämä väylä on muutenkin tosi tiukka päästä tonne korille, mutta varsinkin nyt tässä se oli lähes mahdotonta. Ja mä koitin saada tommoista korkeat feidaavaa heittoa X1, mutta se meni vähän pitkäksi, josta mä jouduin sitten vaan pelaamaan korille ja ottaa sitten 3 korttiin. Väylä 4, tää on itse asiassa ihan huikea väylä, yksi mun lempiväylistä koko Suomessa. Sitä ei välttämättä videot näe, mutta on tosi massiivinen ja iso alamäkeen pelattava. Pääsee oikeasti liidettää kiekkoa hyvin. Mä heitän täällä mun samalla kuluneella D2, koitan vähän flipauttaa. Ensimmäisellä kierroksella mä pääsinkin ihan korille, mä olin ihan nosto eagle paikoilla ja nostin eaglen. Nyt mä jouduin koittaa sitä vähän tuolta kauempaa, kun kiekko ei tarpeeksi flipannut. Ja sain kuitenkin birdie. Ja väylää ympäröi myös semmonen OB koko matkalta. Väylä 5, vähän samantyyppinen väylä mitä kakkosväylä. Heitetään tuon harjanteen yli ja päätyy tänne mettään. Mutta tässä harjanteen jälki on nyt 2 tommoista OB-saareketta. Niin, että sun pitää päättää, että joko sä lähet heittää niitten yli tai sä pelaat niitten eteen tänne team puolelle. Mulla meni tonne vasemmalle, mä muistan, että oli ihan huikean näköinen heitto, mutta se kimposi yhdestä puusta tonne vasemmalle, josta mä pääsin sit kuitenkin tonne suht lähellä vielä birdie-putille ja ei ihan kuitenkaan jäänyt pari korttia. Tää väylä 6 sit taas on ihan yksi mun lemppariväylistä. Tää on semmonen about 100 metriä vähän reilut ylämäkeen tähän sweet spottiin, missä ollaan nyt, ja sitten lähtee tänne puutunneliin. Ja sweet spottia ollaan kans mun mielestä nyt laajennettu, tai tullaan ainakin laajentamaan. Mä lähdin heittämään loivaa hysseä 750 muovin F2, pääsin nätisti pienellä tuuri kannattelemana tonne hyvällä paikalle ja heitin sitten tommosen flexin samanlaisen mitä heitin ekalla kierroksella 400 A2 ja pääsin nätisti tohon juureen ja nostamaan birdin pois. Väylä 7. Tästä ollaan otettu väylän oikeasta reunasta nyt kun näkyy nämä 2 puuta, niin ne ollaan otettu pois niin, että toi väylä saa vähän semmoisen suoramman linjan itselleen, että se oli tässä kilpailussa vähän semmoinen hankala päästä tosta suoraan sinne, niin esimerkiksi mä itse lähdin vetämään täältä ylhäältä, näin. Ja ekalla kierroksella pääsinkin nätisti sinne jonnekin 8 metriin, mutta nyt karkas tonne vähän vasemmalle, josta mä lähdin vetää sitten F5 tuommoista pystyupsia niin, että se tulee ihan pystyssä alas. Mä tiesin, että se voi heittää sinne alustalle niin, koska siellä on pehmeä hiekka alusta, niin se ei lähde siitä rollaamaan, varsinkaan kun heittää tosi korkealle. Ja pari siitä. Väylä 8, tää on ihan puhdas foreväylä, että backeria tähän on tosi hankala saada, kun tää ei ole niin pitkä, niin tässä on vaikea saada mitään kiekkoa flippaamaan. Mä itse heitän mun yhden lempidrivereista 400G H2 ja olin ihan holarilinjalla jopa vähän korkea niin, että se karkas tonne kori oikealla puolelle niin, että jäi vähän puttiin. Mä muistan, että tuossa mun takana on tommonen puu, niin mä en saanut ihan kunnon painosiirtoa. Ja siinä sitten tapahtuu pieni työtapaturma ja joudun ottaa bogin. Ei anneta sen kuitenkaan häiritä flowta. Väylä 9. Tässä on itse asiassa tosta edestä otettu pari puuta pois. Niin, että se vähän avaa sitä backerilinjaa myös, että nyt oli enemmän niinku tämmönen foreväylä. Ja tästä näkyy Korion saaressa ja ennen Koria, sitä saarta ennen on semmonen about 10 metriä leveä tai pitkä OB-alue, niin että sun pitää, niin kuin mä pelaan esimerkiksi tässä nyt mun toista heittoa siihen inboundsiin ja sit vasta pelaan sinne saareen. Lähäri heitin 400 PA1, tommonen pieni floatteri tonne korille.
Väylä 10, tää on myös tosi fore-suotuisa heitto. Itse lähdin heittää tätä, heitin molemmilla kierroksilla samalla 400 GD2, millä mä heitin ykkösväylän ja yllätin jopa itteni, että pääsin tosi nätisti sinne korille ja itse asiassa täällä toisella kierroksella meni jopa reilusti pitkäksi tuommoisella kevyelläkin vedolla. Jäi tommonen about 15-metrinen antsaputti pusikoitten takaa ja alarautaan kopsahti. Väylä 11. Tää pelataan tämmösen täältä harjanteen päältä. Pääsee siististi liidettää tätä väylää pitkin sweet spottiin, jossa ollaan tämän kameran kanssa nyt. Ja se kaartaa tonne oikealle, minne on tommonen hyssäheitto sit korille. Mut mä lähdin kuitenkin heittää tuolta yli ihan show mielessä. Ja en ihan saanut taitettu tarpeeksi sitä kiekkoa, vaan se kaarti lopussa tonne vasemmalle. Josta mä heitin F3 semmosen tosi uskomattoman, vaikka itse sanonkin, kämmen seivin ja sain seivattu tuolla hyvällä putilla vielä birdin itselläni. Väylä 12. Tää ollaan nyt tässä about sweet spotin kohdilla, josta on itse asiassa siivottu nyt pari puuta pois. Ja tässä on idea heittää joko ylivakaa driveri tai ylivakaa midari tohon väylän puoleen väliin suurin piirtein vähän vajaa. Ja sit siitä on semmonen noin 100 metriä vielä korille. Mä ite lähdin koittaa, kun mä jäin vähän tuohon väylän reunaan, niin tommoista haaraheittoa 400 F7, mutta en ihan päässyt sinne korille asti. Ja tässä korin takana on tämmönen aika kova tiputus ja heti siinä vieressä on sitten tommonen joki. Ja vedin sinne pitkäksi vähän ja missä se helppo putin. Ja täällä 13, tää on tosi siisti, mutta tosi tiukkalinjainen antsa heitto, missä on vielä sit toi joki tossa oikealla. Se on ihan semmonen 7 metriä tosta korista oikealle, jonne voi helposti heittää, varsinkin kun heitetään tämmöstä tiukkaa antsaa. Ja mä osuin ihan viimeiseen puuhun, joka on muuten nyt kaadettu. Ja pääsin kuitenkin runaamaan tuommoista vähän pidempää puttia, mutta jouduin tyytyä paariin. Sitten on väylä 14, jota mä sanoin, että ei muka voi päästä korille millään. Ja kehuskelin sitä Jaakko Kuroselle, paikalliselle frisbee-aktivistille, että ei tässä voi korille päästä, että noi puut on kaadettava. Kunnes sitten todistin itseni olevaksi väärässä heittämältä mun saman Luotto D2 ihan täydellisesti tuommoisella flexillä ja pienet rollit siitä about 5 metriin. Ja korille näköjään pääsee, mutta silti sitten on kaadettu ne puut, niin se on vähän semmonen heittäjä ystävällisempi ja kivempi linja heittää. Sitten on väylä 15, ihan huikea väylä, yksi mun lemppareista koko Suomessa ja ehkä potentiaalisin väylä on ollut niinku jopa maailman yksi parhaista siisteimmistä väylistä. Tässä on tämmönen avaus, tämmöistä suoraa tunnelia, ehkä jopa joku 180 metriä ensiksi. Pääsin tosi nätisti hyvällä paikalle. Ja lähdin siitä heittää H3 tuollaista flexia, koitin korille, koska tietysti halusin yrittää eagleä, mutta se feidas reippaasti liian aikaisin tonne vasemmalle mettään ja jouduin sitten pelaamaan loppuväylä siellä pienillä scrambläyksillä ja pääsin kuitenkin sitten tarpeeksi lähellä koriin, että sain helpon viitosen siitä vielä, toi oli parvitonen. Perään tulee toinen parvitonen väylä 16, 235 metriä. Tää on tää Taru Sormusta herrasta väylä. Ainakin mulla tulee mieleen, nämä puut on tässä väylällä tosi isoja, oikealla virtaa joki kautta puro. Ja muutenkin toi alusta ja maasto on todella mystinen ja tosi tyylikäs, vaikka itse asiassa tässä videolla nyt ei näytä ehkä niin siistiltä, mutta tää oli kyllä ihan huikea, mä muistan paikan päällä. Varsinkin tää mettäosuus kun alkaa, niin tosi mystinen. Jouduin taas tänne mettään, avaus ei ihan tarpeeksi kauan jaksanut kääntää ja vähän scrambläämällä, mutta pääsin sinne birdie-putille vielä, mutta aika pitkälle sellaiselle ja alarautaan kopsahtaa. En tiedä sanoinko vielä, mutta tää on nyt siis toinen kierros. Mä pelasin eka kierroksen 7 alle, muistaakseni, ja nyt on toinen kierros, mitä pelataan kärkikortti. Väylä 17, tää on tosi tiukka hyssäväylä, 133 metriä par 3, oikealla menee autti koko matkan, ja mä lähden heittää tuommoisella vähän vakaammalla D2, yritän tiukkaa hyssää, tietysti korille, minne on tosi vaikea päästä, ja mä jään taas tänne väylä reunaan, ja sieltä mä lähden heittää sitten tuommoista suoristavaa loivaa hyssää 400 GM4, joka onnistui omasta mielestäni ihan huikealla tavalla, ja sain paari. Sitten on viimeinen väylä,
porttiväylä, jonka jälkeen on vielä kori ympärillä OB. Ja mä lähden heittää 400 A2, onnistuu hienosti ja tulee pienet skipit vielä siihen korille ja siivotaan siitä voittikset. Mut hei, kiitti kun jaksoit kattoo, kuunnella mun höpötyksiä ja nähdä. Peace.